Hello Whatevs Queen ja kaiken karmaiset Whatevs Everythings kanavalle eksyjät. Ja tervetuloa katsomaan uutta isompaa ja vahvempaa videota. Olemme reissaamassa keskellä metsää ja olemme matkalla kohti Hankasalmea. Ollaan menossa Hankasalmelle. Turhakaan sitä, että saa ruveta mitenkään erityisesti niin kuin hienostelemaan tai kaunistelemaan. Mennään törmäämään kaikkien rakastamaan voimashamania, eli Jarkko, auringon pimentä ja molista, niin kuin tavaksi on tullut ja niin kuin lupaukseksi on muodostunut tuossa jossain kohti. Ollaan siis menossa Uukuniemelle kisaamaan tuossa jonkin ajan päästä. Ja siksi pitää treenata lajeja. Tänään olisi vissiin tarkoitus ottaa vähän atlaskiviäkin. En ole nostanut kiviä, kun onko kaksi kertaa nostanut kiveä hyllylle tässä tämän vuoden aikana. Eli puoleen vuoteen en ole ainakaan nostellut. Ei oikein kädet kestänyt, nyt vähän jänskättää. Katsotaan mitenkä hauvikset tykkää. Toivottavasti pysyy ehjänä. Nyt ei ole hirveitä kipuja ollut. Niin on silleen aika positiivisella mielellä tässä liikenteessä. Toisaalta positiivinen mieli saattaa myös johtua siitä, että on maha täynnä ja kesä tarjoilee parasta, vaikka nyt just tällä sekunnilla onkin aurinko vähän piilossa vielä. Lähdetään tekemään Hankasalmelle nyt vähän juhannustaikoja ja minä nautiskelen tästä äärettömän kauniista maisemasta, joka täällä on, koska voi että. Minä olen kyllä nyt panostanut tänä kesänä siihen, että minä muistan nauttia joka ikisestä hetkestä, mistä minä voin, kun on kesä. Nyt on vielä vähän lomaakin. Ja niinku, mä olen niitä harvoja, ehkä niitä outolintuja, jotka on sitä mieltä, että treenaaminen ei niinku pilaa kesää tai kesälomaa. Mun mielestä kesälomalla kuuluu treenata. Ja se on kivaa, mä tykkään sitä. Jos oot eri mieltä, niin vaihtakaa lajeen ja kato. Jarkko soittaa. Sitten siltä näyttää. Niin, hauviksen saa poikki molemmilla. Niin, nimenomaan. Jees. Ei mitään, mä oon se kaupassa, niin ajele siihen meille. Jees, tehdään. Näin. Jees. Hyvä. Moro. Moi. Jarkko soittelee jo perään, niin se tarkoittaa sitä, että nyt on kiire, eli on syytä teleportata meidät voimasamaanin luomin valtuuksiin suoraan treenipaikalle, kas näin. Alas!
tarkasti. Oi joo. Alas. Jep, käsit mennään. Alas. Ja vielä. Alas. Tarkasti. 10 sekkaa vielä. Lukkoon se! Työnnä, työnnä! Hyvä alas! Ylös se nyt! Ei paina mitään. Kevyttä! Siinä vähän. Siis ehkä tämä niin kuin päivän iloisinta asia oli se, että me löydettiin yhdestä kivestä pihkaseasta höyheniä. Eli joku puluparka on istahtanut tuo, ottaa pikku huilita tajunnut, että elää perse irti siitä. Hyvä fiilis raidista. Joo, jäi. Kivien nosto on pelottanut suoraan sanottuna perkeleesti. Varsinkin nyt kun tuli se vahvistus siitä, mitä pelkäsinkin, että tuo oikein käy hauis ja ne on puoliksi revenny ja sitten onko tää nyt pronaattori vai mikä tämä onkaan, en nyt muista. No pronaattori on siinä ihan. Niin, niin se on revenny kans, tai siinä on niinku hematoomaa ympärillä, eli ratkennu sekin. Niin, ottanut veri. Niin. Niin tota. Katsotaan, jos tästä on. Katkeeko ais? Puolella perässä. Ei tässä varmaan vittu 1000 kiloa, että se kerran päällä vaan. Ei saa. Joo, jäi ja saatiin kaikki tehtyä hyvin. Niin ja punnerukset sitäkin selvittiin niin, että vähän satoa, kun mä punnersin. Niin. Eikä sattunut mitään isompia. Et kyllä sitten tuossa yritin taas 106-7 katoa, niin tuli toi 160 tuo kivi. Huomasi, että ei uskolla lähteä sillä lailla niinku täysillä tekemään. Heti kun vähänkin tuntui pahalta, niin se pikkusen pääsi pyörähtämään, niin se kyllä muistutti heti. Että, mutta tietysti sitten kisaa kun lähtee, niin se on eri juttu. Se on sitten, siinä ei jarrutella. Sitten jos se hajoaa, niin
Sitten lähdetään Lontooseen lomalle ja Espanjan lomalle. Niin, että, kyllä. Niin siinä se että ottaa aurinkoa. Niin. Kyllä. Se ei sitä voi ruveta pelkäämään sitten. Se jos tää on laji on mikä on ja niin ja ei siis kaikki Ukko on vanha ja Rainanen niin se voi. Niin on paskaa tuuria ja muuta. Koitetaan niinku tavallaan tehdä niin fiksusti kuin pystyy, mutta sitten kuitenkin taas se, että on niitä nähty niitä ihmisiä, joita pelottaa se ja sitten se on semmoista himmailua ja ei sit, se on ihan sama ole tekemättä. Joo, ei niinku itse, jos olisi semmoinen niinku normaali tilanne, että mulla ei olisi mitään noita ulkomaanreissuja tulossa, niin en mä sit antaisin palaa ihan. Sitten jos se irtoaa, niin se irtoaa ja tietää toista käästä, että se on parsittu hyvin kasaan ja siitä tuli parempi kuin uudesta. Niin. Ja tääkin justiin tää hauis homma, niin ei se niinku, kun se ei ole missään reenissä mennyt, vaan töissä nostin vaneerilevyä, tommoista 15 millistä vaneerilevyä. Jäi hyllyreunaan kiinni ja pikkusen nyppäsin, niin se oli siinä. Niin. Joo, ei se tota noin, niin, ei se pelkkä treenaaminen, kun se kaikki muukin elämä tässä. Ja, niin kyllä. Ja siis niinku, kyllä se on vaan niinku todettava ikävänä tosi asiana, että se, että sä teet sitä raskasta duunia, oot 40 tuntia viikossa pajalla tai koneessa tai mistä niin. Nyt ikinä teetkään, niin sitten pahimmillaan meikäläiselläkin on ollut vittu 80 tuntisia viikkoja. No niin, sitten siihen päälle teet kaikki treenit, että kyllä se, niinku, kyllä se vaan rajoittaa, ja, niin. Ja, mutta ei se, mutta toisaalta taas sitten, en mä tiedä, mun työmotivaatio loppuisi varmaan silmän räpäyksessä, kun mä sanoisin, että voimannostokengät tai pihkat jää nyt hyllyyn, että ne enää ikinä mitään. Ne. Joo, motivaatio kaikkeen muuhunkin elämiseen. Niin, kyllä mäkin töissä sanoin, että jos mä valitan jouvun, niin se on helppo, että reenikassa jää olalle ja itse asiassa hanskat putoo tähän paikkaan. Niin. Siitä ei tarvii niinku miettiä. Mullakin tietysti, kun mulla on se oikeassa kyynärpäässä ja kyynärvarassa ollut se tulehus nyt yli vuoden. Silloin viime vuonna laukaan kisojen aikaa tuli kipeäksi tuo kyynärpää ja se on vaivannut se tenniskyynärpää siitä asti. Nyt siellä oli tosiaan vielä kyynärnivelen sisällä on 5 milli kokonaan irtopala. Niin se ei aina ihan tottele tuo kyynärpää, kun se jää sopivasti väliin. Niin kyllä. Ja nyt sillä pitää olla tähdet ja irtopalat hyvässä asennossa, jos meinaa onnistua. Mä en enää edes tunne noita hyttysiä. No niin, vittu. Mä olin sen DNAsta. On pilalla. Tällaisia juhannustaikoja sitten täällä. Niin, ja. Niin, jotkut on ryyppäämässä ja me istutaan vesisateessa peräkärryssä. Niin. Haistaa perseen reijälle. Ja vähän VD40. Niin. Se on, niin. Se on hyvä. Mutta tota, no, niin, pitäisikö meidän lähteä nyt tota, no, niin, siivotaan paikat seuraaville pelikuntoon. Ja, niin. Ja. Joku on Samperi levittänyt nää täällä pitkin poikin pihoja nää tavarat. Niin, onneksi tässä nyt on muutama päivä vapaata. Niin. Huomenna ottaa lunkista ja sitten lauantaina laukaa sulttaanin luokse. Varmaan käydään vähän jumpalla siinä aamupäivästä ja sitten rillataan ja saatetaan ottaa pari viskinaukkoa. Eli jos yksi tai niin. Joo, ei sitä niinku ihan juopottelemalla. Sanoin aina kaikki juhannuksena ja ikinä se ei ole totta. Kamera oli sitä mieltä, että me puhutaan ihan liikaa, joten ei muuta kuin hyvää juhannusta ja hyvää kesää ja vähän taas jontena ja vahvasti. Pitäkää se palus kiinni ja pysykää veneen sisäpuolella. Mielellään näin. Se on seuraavan kerran. Yes.